41-1 ist nach wie vor nicht da, wo er hin will. Und Pulkkinen, ja, macht dann doch auch mal Fehler, die ihn zum Sturz bringen. Das ist eher eine Seltenheit beim 16-jährigen Finnen. Einer, der sehr stabil und sicher auf dem Motorrad sitzt, nur noch nicht ganz das Risiko sucht, dass die Kollegen da ja zuletzt in Jerez so massiv und freudvoll entdeckt haben, dass selbst die Renndirektion während des Rennens live am Monitor saß und nur noch Kopf geschüttelt hat, ob der vielen und heftigen Kontakte. Es gab dann keine Strafen. Auch das handhabt man jetzt ein wenig. Tämän päivän aikana jo, niin se meni periaatteessa ihan ok. Et positiivista on se, että mä tiedän, että mä pääsen vielä kovempaa. Et mä tein hirveästi virheitä esimerkiksi mun nopeimmalla kierroksella, että mä pystyn parantamaan pelkästään kierrosaika ilman, että mä teen virheitä. Ja nyt vaan yritetään korjata noi kaikki virheet, mitä mä tein tuolla radalla, niin eiköhän siitä hyvä tuu. Ja sitten huomiseen kisaan niin tarkoitus olisi lähteä kamppailemaan ryhmää ja tehdä mahdollisimman paras suoritus, mitä mä pystyn tehdä.